kokoontuminen lähtöön keskeytetään, lähtökiihdytys keskeytetään. ...1 asti on ajettu Seppele ajo Harjun oppimiskeskus yhteistyössä päivän duon avauskohde kyseessä lähtöauto liikkeelle. Ryhmä on jo 3-vuotiaat lämminveriset matkana 2120 metriä. Lähdöstä pois 11 Duke. Lähtölinjaan runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään keskeltä kovaa liikkeelle. 4 Wicks No Knee P pyrkii ohi numerosta 1 Like Magic Sisu ja tässä onnistuukin. Santtu Raitala nostaa Like Magic Sisun nopeasti toiselle johtavan rinnalla 6 Top Hit. Seuraavana karteeseen 7 Arctic Estelle, joka hakee paikkaa toiselta radalta, löytää sen nyt Like Magic Sisun takaa laukkanumerolle 8 Arctic Emerald. Sitten toisella radalla seuraavana 3 King Cantab, kun takasuoralla jatketaan vauhdilla. Wicks No Knee P johtaa. 6 Top Hit pyrkii sen taakse, mutta on melko menollaan. Avauspuolikas 08,8. Hylätään numero 8 Arctic Emerald, Pekka Korpi, syynä pitkä laukka. Vauhdikas ensimmäinen puolikas. Vauhti tasaantuu. 1 Like Magic Sisu vetää toista rataa. 7 Arctic Estelle kolmas sisällä. Toinen ulkona 2 Return of Worst. Takanaan 3 King Cantab. Ja tämän takaa 4. ulkoa reissuun 3. 10 Falcon Danny Barr. Alessandro Cocciadoron ajamana. 4 sisällä 9 Mas Indi. Takanaan 12 Lil Runner. Toisella radalla porukan päättää puolestaan 5 One Off. Kun etusuoralla ollaan Wicks No Knee P Jarmo Saarella kärjessä. 1000 metrin väliaika sille on 13.9. Rinnalle vaatimaan vauhtia 10 Falcon Danny Barr ja sitten jälleen tempo kiristyy ja johtopaikka myös vaihtuu Falcon Danny Barr kärkeen, kun mennään etukurviin 900 metriä kisaa jäljellä. Jälleen toista rataa ensimmäisenä 1 Like Magic Sisu, sisällä 3. 6 Top Hit, 4. 7 Arctic Estelle, toisessa ulkona 2 Return of Wurst, takanaan 3 King Cantab, laukkaa 9 Mas Indi sisällä. Sitten toisella 5 One Off, hänille sisällä 12 Lil Runner, kun Seppele ajossa viimeistä kertaa takasuoralla. Hylätään numero 9 Mas Indi, Henry Bolström syynä pitkä laukka. Kolmas väliaika on 13.3, kärjessä polkee 10 Falcon Danny Barr kohti viimeistä 500 metriä. Toisella jatkaa 1 Like Magic Sisu, johtavan peesissä 4 Wicks No Knee P, toinen ulkona 2 Return of Wurst. Sisällä 3. hakee kiritiloja 6 Top Hit, seuraavina Arctic Estelle ja King Cantab, kun 300 metriä maaliin. Ulkomaalaisvierat kärjessä 10 Falcon Danny Barr, Alessandro Cocciadoro, rinnalla 1 Like Magic Sisu. Sitten 3. 2 Return of Wurst, mutta kun suoraa tullaan, johtaa 10 Falcon Danny Barr ja johtaa selvästi. 1 Like Magic Sisu kakkosena hyvin lopettaa 12 Lil Runner. 3. Alessandro Cocciadoro Falcon Danny Barr. Viimeiset 500 metriä 14.1. Voittajaksi lähdössä 4 Seppele ajossa vahvistetaan numero 10 Falcon Danny Barr tuloksella 13.6.
Etusuoralle astelle esittäytymään Harjun oppimiskeskus Seppele ajon voittaja 3-vuotias Ori Falcon Danny Barr. Scuderia Pink and Black Italiasta omistaa Alessandro Cocciadoro ohjastaa sekä valmentaa. Voittoaika 13.6. Lämpimät onnittelut. Seremonia paikalla voittajaa onnittelemassa Harjun oppimiskeskukselta Mika Palosara ja Marja Vesala. Molto bene. Falcon Danny Barr, Alessandro Cocciadoro. Alessandro Cocciadoro erittäin tuttu pitkäaikainen Suomen vieras. Tällä kertaa hänen ajokkinsa tässä Seppele ajossa oli 3-vuotias Vitruvion poika Falcon Danny Barr, joka hoiti homman tyylipuhtaasti tuloksella 13.6. Siinä ei kyllä parhaasta jäänyt epäselvyyttä. Täältä Alessandro ja hevosenhoitaja Andrea Ferrara ovat saapumassa kohti seremonia paikkaa. Ja täällä on sitten varmuuden vuoksi Giulia Cocciadoro, eli Alessandron tytär mukana. Katsotaan, millä kielellä tuo haastattelu otetaan. Alessandrohan on englantia opiskellut tässä hyvää aikaa. Ja ainakin mitä Ruotsin narvilähetyksiä on katsottu ja kuunneltu, niin hyvinhän se jo taittuu, mutta tarvittaessa toki voidaan myöskin italiaksi homma hoitaa. Alessandro Cocciadoro, Andrea Ferrara, benvenuti. Kysyin Alessandrolta, että englanniksi vai italiaksi, niin otetaan italiaksi. Käännytään tuonne päin, kamera on siellä. Giulia Cocciadoro toimii siis tulkkina. Komplimentti. Grazie. Falcon Danny Barr, miten hyvä 3-vuotias tämä Alessandro mielestä on? Un 3 anni buono secondo te? Sì, sicuramente buono, buono il papà, buona la mamma. È un cavallo un po' nervoso, deve imparare un po' a gestire specialmente il prima della corsa. Oggi c'è stato anche il richiamo della partenza che mi ha messo un po' in difficoltà, ma poi è stato tutto molto semplice. Tosi hyvää sukua, että sekä iskä tai Ori että emä tosi hyvät ja käy vähän kuumana varsinkin niin kuin ennen lähtöä ja nyt kun uusittiin, niin oli vähän vaikeuksia alussa, mutta sitten kun lähdettiin, niin ei tarvinnut sen enempää tehdä sitä. Cavallo por derby, Orsi Magnelli. Speriamo. Toivottavasti. Kyllä, eli ne ovat Italian isommat 3-vuotiaissa kisat syksyllä, Derby ja Orsi Magnelli, ja toivottavasti Falcon Danny Barr siellä sitten nähdään. No päivän taktiikka, oliko lähtö helppo ajaa? È stata facile. Sì, è stato più, diciamo, più difficile gestire lui nei primi 500-600 metri piuttosto che la corsa. Sapevo di guidare il cavallo più forte e quando era a posto sono andato. Joo, et eka 500-600 metriä oli vähän vaikeet, mutta sen hevosen takia, että oli käyvä vähän kuumana, mutta tosiaan sitten kun ne oli ohi, niin hän tiesi, että oli hyvä hevonen käsissä, niin kyllä se sitten vaan helposti meni. Hyvä. Scuderia Pink and Black, niin kuin juteltiin Vitruviosta, olivat omistajia myöskin siinä, niin minkälainen omistajaporukka löytyy taustalta? Pink and Black, che gruppo è? Sono due fratelli più un amico, sono veramente proprietari speciali, ci tengo molto a loro, hanno vinto un bellissimo gran premio a Napoli nel giorno della lotteria con Executive K, hanno tanti cavalli, hanno cavalli forti e insomma meritano tutto questo. He todellakin ansaitsee tämän niin kuin voiton kaiken niin kuin muun, että he just Napolissa lotteriapäivänä voittivat niin kuin ison lähdön Executive Cup niin kuin hevosella. Ja ne on tosi läheisiä, ne on siis kaksi veljestä ja sitten yksi tosi läheinen kaveri tässä niin kuin porukassa, niin omistaa montaa hevosta ja tosi läheisiä tosiaan, niin tärkeä niin kuin senkin puolen. Kuulostaa hyvältä ja todella isä oli Vitruviossa, olivat myöskin omistajina. Loppuun vielä, Alessandro on tuttu Suomen vierassa. Mitä hän pitää suomalaisesta ruuasta? Mikä on hänen lempiruokansa Suomessa?
chiedono qual è il tuo piatto preferito in Finlandia. Il pesce con le patate. Varmasti lohi tyyli perunoilla. Tosi hyvä. Toivottavasti sitä tarjotaan hänelle tänään. Hyvät ystävät, Alessandro Gocciadoro, Falcon Danny Bar, Seppele-ajon sankarit. Laittakaahan lohtapöytään varikkoalueella. Bene, bene, kuuluu kaiuttimista ja voidaan todeta myöskin lähden voittajasta. Tässä lähtee Harjun oppimiskeskuksen Seppele-ajon sankari Italian varsa Falcon Danny Bar kunniakierrokselle. Alessandro Gocciadoro on hevosen valmentaja ja ohjastaja. Scuderia Pink & Black on omistaja ja Andrea Ferrara, Gocciadoron pitkäaikainen luottomies, on tämän hevosen hoitaja ja siitä sitten BMW:n kyydillä juoksee hoitaja takaisin tallialueelle. Jaa, näköjään haluaa spurti ottaa ihan itse. Andrea, you can go with BMW. Sinne vaan autokyytiin. Alessandro Gocciadoro, Falcon Danny Bar, Benvenuti ja Vermo.